Vieläkö ehtii Lehtoranta? 2-1. Ja siitä lähtee viimeinen heitto. Ja se menee sisään. Joo, joo. Pikkarinen näkee hyvin Luteetet. Panteen. Sitä lähtee suoraan juoksusta. Permanto vastaus toisessa päässä jää lyhyeksi. Hyvin tulkee Sarsevic ulos levypallolta. Permanto on sen jälkeen. Jaden Jackson pelataan läpi. Makuach Malua. Kaksi pistettä. Tällä hetkellä kotijoukkueen johto. Wohoho! Joo, joo, joo! Näitä lisää! Ilmojen teille! Joona Airenne pääsee siinä. Vai viimeistä minuuttia viedään Gonsalves kohti koria. Nostaa korkeuksia ja sieltä tällä täysi pistettä! Foster! Mihin paikkaan ja mikään paas. Gonsalves ottaa tuosta aktiivisen puolustuksen yli, lähettää pallon korkeuksiin. Ja siellä on Luukkonen sitten vastaanottamassa vielä Fosterilta.